Me Äänekoskella päätimme tehdä asiat toisin. Päätimme kutsua strategiaamme, eli kaupunkimme toimintaa seuraavan 6 vuoden ajan ohjaava ajatusta ilmiöksi. Tule mukaan, niin kerromme miksi. Ajat muuttuvat ja vaativat meitä uudistumaan. Siksi lähdimme katsomaan tulevaisuutta uudella tapaa. Kutsuimme mukaan kaikki äänekoskelaiset, yritykset, yhteisöt, julkiset toimijat sekä sidosryhmät. Heiltä saimme ilmiömäiset ainekset. Te kerroitte, mitä meille oikeasti kuuluu, mihin me äänekoskelaiset uskomme. Mitä tunnemme, mitä ajattelemme ja mitä toivomme tulevaisuudelta. Kerroitte, että yhteiset arvomme pitävät hyvin paikkaansa. Me uskomme oikeudenmukaisuuteen, kestävyyteen ja innovatiivisuuteen. Kerroitte, että Äänekoskelta löytyy jo paljon hyviä asioita, mutta myös paljon sellaista, jossa voimme vielä parantaa. Niistä koostuu Äänekoski-ilmiö. Nyt on aika mennä eteenpäin. Asukkailta saamiemme näkemysten perusteella muodostimme ajatuksen alustana toimivasta Äänekoskesta, jossa jokaisella on mahdollisuus elää hyvää ja oman näköistä elämää. Äänekoskella halutaan voida hyvin. Vastaajista noin 40% nosti tärkeimmiksi kehittämiskohteiksi hyvinvoinnin edistämisen ja syrjäytymisen ehkäisemisen. Siksi aiomme tulevaisuudessa panostaa asukkaiden hyvinvointiin ja osallistumismahdollisuuksiin. Erityisesti keskiössämme ovat lapset ja nuoret. Tavoitteenamme on, että meillä asuu Suomen tyytyväisimmät ihmiset. Hyvinvoinnin ja vetovoimaisuuden edellytyksenä koettiin puhdas luonto, vesistö sekä rauhallinen ympäristö. Äänekosken mahdollisuutena nähtiin kestävän kehityksen mallikaupunkina toimiminen. Tartuimme tähän ja tavoitteenamme onkin saavuttaa hiilineutraalius vuoteen 2030 mennessä, eli 5 vuotta etukäteen verrattuna koko Suomen tavoitteeseen. Jotta voimme kehittyä, tarvitsemme tueksemme vaikuttavat elinkeinot. Työllisyys oli äänekoskelaisten mielestä 3. tärkein kehittämiskohde ja yrittäjyyden tuomat mahdollisuudet nähtiin tärkeinä. Tavoitteenamme on olla edelläkävijä yrittäjyyskasvatuksessa sekä luoda elinvoimaista ja tuottavaa verkostoa, joka vahvistaa jokaisen äänekoskelaisen päivittäistä arkea. Äänekoski-ilmiö tehdään todeksi yhdessä. Jokainen äänekoskelainen Suolahdesta Sumiaisten kautta Konginkankaalle ja takaisin osallistuu tavoitteidemme toteutumiseen. Ilmiö syntyy, kun jokainen meistä tekee arjessamme valintoja, jotka edistävät hyvän elämän, kestävän ympäristön ja vaikuttavan elinkeinon toteutumista. Lupaan käyttää enemmän työmatkoihini polkupyörää. Lupaan kierrättää roskani ja pitää luonnon puhtaana. Lupaan pitää ympäristöstä paremman huolen. Lupaan yrittää pitää huolen, että kaikilla olisi kaveri. Lupaan toimia yhteisen turvallisuuden puolesta. Lupaan etten kiusaa ketään. Lupaan olla mukana kehittämässä äänekoskelaisten lasten ja nuorten liikuntaharrastuksia. Ilmiötekomme eivät ole vain puhetta ja suunnitelmia. Me teemme teot näkyväksi. Ilmiömittarilla me kaikki näemme joka päivä, miten olemme yhdessä onnistuneet. Jokainen ilmiöteko sekä tekemättä jättäminen näkyy mittarin lukemassa ja kertoo koko maalle, miten toimimme. Teoillamme ja valinnoillamme on aidosti väliä. Äänekoski-ilmiössä, eli kaupungin strategian laadinnassa ja toimeenpanossa, on poikkeuksellisen hienosti ja aidosti mukana kaikki avoimen hallinnon keskeiset linjaukset, kuten kansalaisten osallisuus, avoimuus ja luottamus. Näin strategia on edelläkävijä paitsi Suomessa, niin myös kansainvälisesti. Nyt on sinun aikasi toimia. Tutustu, osallistu ja levitä ilmiön sanomaa. Tehdään Äänekoskesta yhdessä ilmiö.